No niin, Tampere. Tammerfest 2002. Me lähdetään nyt kotiin, mutta eilen tapahtui kaikkea mukavaa, josta seuraava kooste kertoo. Mitä se eilen oli, Henkka, tarjolla? Eilen oli Himmin haastattelua ja Himmin livekeikkaa ja The 69 Jyrkin jutustelua ja... Niiden keikkaa. Kyllä, ja Rautiaisen Timon keikkaa ja haastattelua. Näin. Hyvää satsia luvassa. Siitä. Kuka tietää, mitä on syvissä vesissä? Tuhansia metrejä aaltojen alla olen usein miettinyt. Voisin olla siellä kaikessa rauhassa kalojen kanssa. No niin, täällä Timon kanssa vietämme kaunista kesäiltaa. Tuolla jokilaivoja seilaa ja muuta mukavaa, kuten näemme. Niin itse asiassa ajattelin kysyä nyt, että millainen olisi sulla semmoinen ideaali kesäillan viettotapa? No, ideaali kesäillan viettotapa. Kyllä mä sen rantasaunan ja auringonlaskun, makkaran paiston ja kaikkea, mitä siihen skeneen kuuluu, niin sen kanssa. Se on musta kesällä parasta. Itsellä ei ole ikävä kyllä ole sitä rantasaunaa tahi kesämökkikompleksia, mutta appivanhemmilla on siellä muutama. Tänä kesänä vissiin kerran on kerännyt käymään. Toivottavasti sitten loppukesästä enemmän. Kyllähän tietysti talvellakin voi käydä, mutta kesällä se on hauskempaa. No, jos palataan näihin musiikkimeininkeihin kuitenkin, niin pitäisiköhän teidän opetella soittamaan? Mä en tiedä koko orkesterista, mutta niin kuin mä toimittelen ennen tämän haastattelua kerron, minun kannattaisi tietysti vanhoilla päivillä ehkä vähän opetella. Tuossa erään toisen journalistin kanssa puhuin, miten tämä kesä on mennyt ja millä on tuntunut, kun näin paljon keikkaa ollut, niin kyllä mä valehtelisin, jos väittäisin, että sitä ei niin kuin tunnu missään. Että se niin kuin, jotenkin on soitettu jo niin paljon ja kaikki jollakin tavalla on ollut positiivisemmassa tasalaatuista ja hyvin on mennyt. Niin tulee niinku sellaisia pieniä hetkiä, että meidän niinku tarkkuus jotenkin herpaantua, rupeaa miettimään, että mitä hän ensi viikolla tekisi ruuaksi. Tämä on tietysti kylmä totuus vannoitulle kuulijalle ja ihailijalle, mutta pahoittelen, en ole dynamiittia, olen ihminen, että tämmöisiä käytännön asioita aina tulee kyllä mietittyä. Mutta kyllä tämä ilta oli taas semmoinen niinku ilta iltojen joukossa ja oikein hyvät muistot tästä jäi, että ja varsinkin siitä osuudesta, kun tuo Nils on meitä pelotellut jo varmaan useammin kuukauden, että hän aikoo leikata tukkansa pois ja sain kysyttyä sitten kuitenkin yleisöltä, että mitä mieltä hän on, jos Nils leikkaa tukkansa, ja he olivat jyrkästi sitä vastaan, mikä on hienoa. Ootko muuten aikaisemmin omistanut biisiä The 69 Jykälle ja itse asiassa miehelle, joka käyttää nahkahametta? En ole kyllä aikaisemmin, mutta tämä oli ensimmäinen kerta ja toivottavasti ei viimeinen. Mistä semmoinen idea muuten tuli päähän? Nämä on erittäin miellyttäviä miehiä. Mä olen tänä kesänä tutustunut koko orkesteriin ja olen innostunut bändistä ylipäätään. Tekevät erittäin hyvää musiikkia. Seinäjoella viimeksi nähtiin keikan jälkeen nyt täällä sitten kuukautta myöhemmin. Mikä sun meininki? Ihan loistava, että oli niinku semmoinen keikko, jota odotti tosi innolla. Että tämähän on ihan tämmöinen spektaakkeliomainen surupuku iltamat konkreettisesti. Ja itse asiassa en mä tiedä, tätä niinku todella odotti ja diggailut tätä ja tää line-appi. Eli esiintyjäthän on ihan... Kaikki meikiksen suosikkeja ja kaiken lisäksi tämän kesän niin kuin ihan juhlajuttuja. Eli on miestä goottia ja surupukua ja vähän partakoneen teidän rakkautta. Niin se on aika täydellinen kattaus.
tota, teillä oli viime vuonna täällä, en tiedä oliko samaa lavaa, mutta ainakin samassa paikassa oli lavaa, oli keikka ja nyt tänä vuonna, niin tota, jos niin kuin ajattelet kumpakin keikkaa, niin millaisia ajatuksia nousee mieleen? Siis nyt me ollaan saatu toi livesetti niin kuin ihan täydelliseksi ton Paris Kills-levyn jälkeen, eli tota, Blessed Beam, eli vuosi sitten oli ihan loistava meininki, mutta toisaalta siitä jäi jotain mun mielestä ehkä sanaristi puuttuu. Eli nyt kun on tää Paris Kills, niin ne loput legendajuhla, festaribiisit on siinä, että siinä lepas ja kyllä se näytti maistuva. Himi ja kaasu saatiin satimeen, tai saatiinko me kummatkin ilmeisesti, Himi ja kaasu. Eli tota, sanoppa nyt ihan, että miten keikka meni niin kuin bändin näkökulmasta. No, mun mielestä se oli erittäin hyvä ja loistava yleisö. Aivan mahtava. Ettekö te ole tottunut tämmöisiin niin kuin käsiä taputtaviin ja huutaviin yleisöihin niin kuin tässä viime vuosien aikana kuitenkin? Joo, mutta tuntuu, että nyt oli jotenkin ehkä vähän normaalia vilkkaampi. Yleisö. Mun mielestä jotenkin oli tosi jees yleisö. No, miksi bändi soittaa vain kaksi keikkaa Suomessa kesällä? Se on tietysti tää päivän polttava kysymys. No, se on siis aika kysymys. Meillä on niinku festivaali ympäri Eurooppaa ja sitten niinku viikonloput on buukattu jo täyteen. Ja tota niin. Ei vaan riitä aika. Toisaalta kaksikin on parempi kuin ei yhtä. No ei. No se on kyllä totta. No mites toi Himin tilanne noitten uusien biisien suhteen? Onko paljon syntynyt? Me ollaan nyt totani, itse asiassa 10 biisiä valmiina. Ja totani, näyttäisi siltä, että levyn niinku, runko olisi niinku, siinä. Ellei sitten jossain vaiheessa huomaa, että joku biisi on hirveätä paskaa, että se pitää niinku, vaihtaa. Mutta tuntuu, että nyt olisi niinku, 10 ihan hyvä biisi. Kyllä ne nyt päin olevat pikkuhiljaa. Meinaatko, että näin voi käydä, että yhtäkkiä huomat, että tämä on kauheata paskaa? Ei sitä koskaan tiedä. Ei sitä ikinä voi tietää. No milloin te uppoudutte studio uumeniin sitten? Muistaakseni syyskuun alussa olisi tarkoitus mennä. Tässä on vielä onneksi aikaa vähän hieroa silleen ja vähän sovitella ja treenaa niitä. Syyskuun. Tota, mitäs on sitten seuraavaksi luvassa? Seuraavaksi lähdetään koneistoon, eli vaihdetaan kitarat levysoittamiin. Joo, sieltä tulee sitten lisää klippejä. Mut siihen asti. Moi moi.